Täfättällä unno olmutsopirra. Mi mannailla puiramussan manaikartis. Mannalla illima alkus. Mo min manna ainula ja mo mi parakat. Lää määriräikin maana pahtavas illimi. Manna vuotta pistää ällenaja. Mi färt muistit, että mannalla unno olmus tai okta manaikarite parikin mun jo okti. Ton taitella mai kuullan, kun manna rieva täyjä taht, että unno olmus läpahtan. Kun naumahat maana unno olmusin, te tahda viität uennu mannai. Son lää sirvis. No sahta taht, manna oinujuvu ja valtijuvu arra meiltä ollesolmu servudahki ja kielahallijuvu ofta arvosas mellahtun numa paltu oksilo ja tjejas ja nutti kohti tuo katsamlois challipa. Tatteke la maana iäjas ahtanossan ja räävisvuoda tassi man vert vuoti väldit. Sähti puhkai pitch ofta laanin, tiettui vuodessa nissun olmus munnu tiivadämmes. Joikki manna läsiedä individa. Unnin sonna viihäppä ja sorjavas. Son dabsa keritavas ahtadamme, lääris ja liitna läitestämme vahtavas illimi. Manna dabsa tuarjada ja tahtelemme. Muuttu, maittai vuoredamusai, hastalusai ja kaipalusai, eftyidismelde sensitiivalos ollesolmuin, keh oinet ja äddit suutarpui unna olmusin. Manna lää ies. Manaikarde rammaplana tatjake, että manna vuodas lää iesarvu ja manaikardes kalka lää ollislas laakuna me maana oudanemai. Moo tastu naudahtan olla suhtit ja aitsako jo ehkä aina ofta. Onna kodon tammai manna kuetta laafkastis meiltä. Su luentu, su tuas, su eftut, su David ja su tarput ja nu aina. Jahkan vuelkadas kentsalmi hoinet ja moo adde son kuhte aina maana. Muhtimat älkit oinujit. Eräi sahtala vattis fuomasit. Kuorahala aikoko ja tuostako ainit ja addeko tamai uennat. Puede manna vuotta la mintoehkin ja min parkun nanne maana iestoptu, ieskova ja sun naahtsai. Nuotte nauda bissut tsekkut, vaikka suupirra sävä. Monaikon huomahtan birra mille maana puoremus maanaikartis. Ja da mille maana puoremus maanaikartis le laagalatsit määriduun. Nugo maanaikarte laagas, maanaikarte rammaplanas, olmo vuoika vuoda laagas, vuodulaagas ja maanaikonventionas. Ja da hadda maanaje rifti asia ma kuskisitje. Maanaille rekti kullot ja bukti tsalkamusait mi koskasitje. Ja ahte maana puoremus le vuodun. Perus kähtä agi ja nauhtsait. Maanaikarte laagas tjuodju ahte mille maana puoremus kalgalle vuodun puh maanaikarte toimen. Nuko parkkut, tagut ja määrädusat mi koska maanai. Ja da prinsippa koska puht maanaikartia. Te hiilet oftaskes olmo tuohken, mutta ollis maanaikarti outs vastalus. Tiehtit, mohkalka arvostallat mille maana puoremus ja makkar voikavuodat ja reftit la chatnon laagaida. Ja maittaa mieltispukta. Joo, ahtele mahtuu ja kelplasvuotta sihke ainit ja kulla maana. Ahtelon heivahat maanaikart argapäivi juokke outskas maannai. Ja ahtelon tjaajahat outsmorrasa
sihke ahpama ektui, loaktimi ja maittai maanna ies haltasa. Maanaikartis legätnegas vuotta sihkarasti ahte mihtut olla suhtet. Tammeltis pukta ahte ferte parakat ollisolmo arvuin ja kuottuin. Ja mohmi aini maana. Tehe makkar maanna ainu mislää. Päässäko maanna chajit ja oudan puktit ieskudelaagan juurtakin ja takuit. Heiväha ko maanaikardi sihke maanai agie ja maittai individuallas nautsaja. Odjko maanat arrat ja riftsvähki. Aitsahko, kuldalahko, tulhkoko ja valtakon tuodas maana ieskudet takuit ja lähkon suutne tarjen. Ja makkar vaihkuusat lädu pedagogalas arvostallamis. Maanaikardi kalka perrei kähtsät ahte maana riekti mielvaihkuhämmäi olla suhta. Ja ta märkasa ahte maanaikardi fette heivihit ja haasteli maana pukti oudan eids ainu ja eids juurtegit. Ja sihkarasti ahte maanna päässä valti oasi ja vaihkuhit eids maanaikardi arkapäivä. Ja kultalit ja valti maana tuodas. Maanna kalka päässä touta taas arvossa suoda ja ahte son no arvos. Roftu ja maanaikardi ouhtsparaku kalka aaluhilla vuodun komi jutsit maana puoremussa pirra. Maanaikardi kalka lähtsit puori tiili ouhtsparakui ja pärrei kähtsä ahte vaanemille veijulusvuotta mielvaihkuhämmäi. Lähtsit tiili puori saakastalla mittä, luonnohalla tieduit ja aitsamit malle chatnon maana tervasvuhti, luoktimi, oudanämmäi ja ohpami. Tahmille maana puoremus maanaikarts la saahkadan birra, ahte maanna ohpa, luokta, haltasa ja birike. Just tonne tiidolas, te rahpasi veijulusvuodat maaneja, sihki ohpami ja oudanämmäi. Ja tahadda maaneja kullevasvuoda sihki maanaikarti birrasi, kulttuuri, mutta maittai servodahki, mille mielde vaihkuhämme maana eestoutuu ja nannemen suu identiteet.